Nyt ollaan tällä hetkellä Uimaharjun sahan terminaalissa, jossa meillä on ollut tämmöinen kuorikasakoe. Vähän yli 5 kuukautta sitten perustettiin tämä koe ja laitettiin sinne tuolta sahalta tulevaa sahakuorta. Meillä oli 2 erilaista kasaa. Toisessa kasassa oli sellaiset tuuletusputket, joita enää ei nyt näy, kun ollaan purkamassa tätä ja toinen sitten ilman näitä tuuletuksia. Ja laitettiin silloin kasaan näytepusseja. Noissa kasoissa on yhteensä 50 sellaista näytepussia, josta toinen puoli näytteestä on heti perustettaessa viety laboratorioon ja analysoitu sieltä kosteutta, tiheyttä, tuhkapitoisuutta, palakokoa, tämmöisiä asioita. Nyt sitten me otetaan se toinen puolikas siitä näytteestä sieltä kasasta näytepussissa ulos ja viedään laboratorioon ja analysoidaan. Ja siinä nähdään sitten se, mitä tämän varastoinnin aikana tapahtui sille kuorelle. Varastoinnin aikana biomassoissa tapahtuu tämmöisiä hävikkejä hyvin paljon, kuiva-ainetappioita. Laadussa tapahtuu muutoksia ja monestikin huonompaan suuntaan. Eli kuiva-ainetappiot aiheuttaa hyvin merkittäviä taloudellisia tappioita tämmöisen varastoinnin aikana. Ihan ilmastonmuutoksen kannaltakin niin tämmöinen varastoinnin haittojen pienentäminen on äärimmäisen tärkeää. Ja ennen kaikkea sitten yrittäjille niin taloudellisten tappioiden pienentäminen. Pyritään löytämään niitä keinoja siihen, että kuinka sitä haketta pitäisi varastoida, että näitä tappioita ei syntyisi. Ja siihen nyt jo pystytään sanomaan se tosiaan, että koskaan ei saa märkää tavaraa hakettaa ja märkää tavaraa ei pitäisi varastoida vaan. Mutta esimerkiksi kuorelle me ei maheta mitään, että se on se kuori märkää. Että tässä nyt sitten katsotaan, mitä vaikutusta tuolla tuuletuksella oli. Oliko sillä mitään vaikutusta, pystytäänkö sellaisen avulla tekemään mitään parannuksia vai ei, mutta siihen ei voi sanoa vielä mitään. Silloin kun orgaaninen aine, tämmöinen hake tai kuori, niin se alkaa hajota mikrobitoiminnan seurauksena ja silloin kun se hajoaa, niin se vapauttaa energiaa ja se lämpö, mikä siitä vapautuu, niin se alkaa lämmittää tuota kasaa. Ja sitten hajoaminen on sitä nopeampaa, mitä lämpimämpää on siellä. Ja siinä on, kun se on tuollaisessa kasassa, niin sillä on tavallaan niin takki päällä ja se niin lämmittää itseään. Ja se alkaa se mikrobitoiminta lämmittää sitä kasaa, joka taas niin kiihdyttää sitä hajoamista. Ja aluksi siellä tapahtuu siellä kasassa niin semmoista, että se sieltä keskiosistaan kuivuu, mutta samalla kun se siirtyy se vesihöyry sinne ulospäin, niin se kondensoituu sitten. Siihen tulee semmoinen märkä kaulus siihen ympärille. Se on tämä kuivuminen, joka lopulta sitten niin lopettaa sen kasan lämpiämisen ja rajoittaa sitten sitä kuiva-ainetappiota. Sitten kun me tullaan johonkin tiettyyn niin kosteuspitoisuuteen siellä, niin se lakkaa lämpenemästä ja se vähitellen jäähtyy se kasa. Tämä kuorikasa on lämmennyt 60. Saattaa jossain tapauksessa tämmöiset orgaaniset tavarat saattaa lämmetä 70 asteeseen. Mitä enemmän se pääsee tuulettumaan, niin sitä nopeammin se kuivuu ja sitä vähemmän se myös lämpenee. On saatu aikaisemmasta kokeesta hyvin paljon dataa ja nyt me saadaan tästä paljon dataa ja nyt aloitetaan niiden analysointi ja sitten tämä prosessimallinnus etenee näiden aineistojen ja laboratoriokokeiden avulla. Me voidaan tutkia sitä, että mikä on sen kasan tiiviyden vaikutus, mikä on sen kasan geometrian vaikutus, kuinka paksuja, minkä muotoisia kasoja me tehdään, koska ne vaikuttaa siihen pinta-alaan, minkä kautta sekä se energia että ne hiilidioksidi ja kaasut siirtyy siihen kasaan. Ja myös siihen tavallaan sen takin paksuuteen, mikä siellä niin kuin ympärillä on. Haikuhankkeessa on tehty tosiaan näitä. Että ensimmäinen koesarja oli tuolla Kuopion Energialla, jossa oli 8 eri tämmöistä vastaavaa kasaa ja osa oli peitettyjä, osa peittämättömiä, osassa tuuletus, osassa ei. Hyvin monipuolinen metsähakkeen kanssa ja sitten tämä on nyt täällä Stora Enson terminaalissa sitten. Molemmat on meillä mukana hankkeessa, Stora ja Kuopio Energia ja Business Finland on sitten rahoittanut meitä. Tämä on hirveän tärkeä asia, tämä bioenergia ylipäätänsä ollut viime vuosikymmeninä ja edelleenkin nyt sitten pureudutaan tosiaan näihin päästöjen vähentämiseen varastoinnissa.